Katoitko peli heille? Joo, oli aika hirveetä kuraa. Niin oli. Te on kyllä ihan samaa mieltä, mutta ihan hyvää yritystä oli. Oli ihan hyviä hyökkäyksiä. Kyllä. Hei, katoppa asiakaskunta. Ihan tässä renkaan potkia. Niin, tuo vähän näyttäis, mutta pakkohan se on jonkun ottaa. Mässä? Mene sinä kuitenkin. No, kivisakset paperi. Otetaan vaan. Ei voi tästä tuu yhtään mitään. Aha. Voisinko olla avuksi? Kyllä, kiitos. Voinko ottaa pikkusen turvaväliä, niin voi ottaa maskit pois. Niin joo, totta kai. Mitä ihmettä? Mitä sä täällä teet? Tuli uutta autoa kattomaan. Aivan mahtavaa. Nyt oot tullut oikeaan paikkaan. Meinaat sä pelata futista? Joo, tulin takaisin Kuopiin.